No nyt ehkä vähän seesteisempää kuin voisi sanoa kuin tässä viime vuosina. Että tässä on aika kovat vuodet takana sairauksien takia ja nyt on alkamassa uusi aika ja toivottavasti hyvä aika. Ja itse asiassa toi sairasaika 4 vuottakin oli hyvää aikaa, koska mä sain koota itteeni. Se oli iso kasvun paikka mulle. Ja nyt on jotenkin täydempänä aloittamassa sitten uusia töitä. Että jotenkin silloin 4 vuotta sitten niin alkoi tulla semmoinen olo, että toistanko mä itseäni televisioruudussa ja juontokeikoilla ja itse asiassa niin kuin kaikissa työtehtävissäni. Että se, että tuli tämmöinen hirveä romahdus, joka pysäytti kaiken. Ovet sulkeutui ja kaikki työt jäi tekemättä. Se oli mulle tosi kova isku, koska oli tottunut menemään semmoisessa virrassa ja tekemään. Ja mä oon semmoinen, että jos mä jotain teen, niin mä teen sen 100%. Ja toivon sitä tietysti kaikilta mun kanssatekijöiltä. Mutta että hyvää, mikä tuli myös tuosta 4 vuoden ajasta, oli se, että me muutettiin Punkaharjulle. Mä pääsin elämään mun sielunmaisemaani ja metsän keskelle. Mä kuitenkin pystyin tekemään mun vapaaehtoistyötä Metsähallituksen kansallispuistokummina. Kävin puhumassa kouluissa luontoilusta ja kävin puhumassa myös esimerkiksi syrjäytyneille nuorille. Ja ihan muillekin, ihan normaaleille kaduntallaille siitä, kuinka tärkeää olisi pistää se jalka sinne metsään ja luontoon. Ja sitten ehkä mun elämäni yksi suurimmista haaveista toteutui silloin. Eli mä kirjoitin kirjan, tehtiin kirja Petri Salmelan kanssa sienistä, joka oli ollut monien vuosien suuri haave meille kummallekin. Mutta sitten kun mä huomasin, että alkoi tuntua vähän paremmalta, niin mä aloin miettiä päässä, että mitä mä kaipaan. Ja mä ymmärsin, että mä kaipasin sitä lavalla oloa, läsnäoloa lavalla. Ja nyt onkin tosi onnellinen siitä, että alkaa Speakers Forumin kanssa tämä yhteistyö ja toivottavasti mä pääsen useasti takaisin sinne lavalle, joka kuitenkin on mulle hirmu rakas paikka jo mallin ajoista. Et nuorena mä kamppailin hirveästi sitä vastaan, että musta ei tule näyttelijä, niin kuin mun vanhemmat on näyttelijöitä. Ja ajattelin, että jollain muulla tavalla ehkä niin kuin ilmaisisin sitten itseäni. No sitten sattumalta, kenenkään odottamatta tuli nämä mallin työt vastaan ja se oli semmoinen asia, mitä mä olisin voinut koskaan itsestäni kuvitella, että mä hyppään semmoiseen maailmaan. Koska mä olin kirjallisuuden opiskelija niihin aikoihin. Mutta itse asiassa mallin työ opetti erittäin paljon siitä lavallaolosta ja siitä, mitä on oikeasti läsnäolo, millä sä saat yleisön heräämään ja millä sä saat ne hiljentymään ja pysähtymään jonkun asian äärelle. Vaikka se olisi vain iltapuku.